Joo, missäs me nyt ollaan? Kauneushoitola Eetikassa, Joo, Torniossa. ja mitä meillä on nyt kohta luvassa? Rajavatu, hieronta, rentoutus. Joo, mitäs odotuksia sulla on siltä? No, mielenkiinnolla ootan uusi hoito ja rentoutusta ootan. Joo, ootko sä ollut ennen tämmöisessä vastaavassa? En ole vastaavassa, en ole ollut, mutta hieronnoissa kyllä. Joo.